Oppitunti 1. Ruokaostokset. Mielestäni meidän pitäisi suunnata käytävälle 3 vihanneksia varten. Hyvä idea. Mutta missä ovat tuoreet yrtit? Niiden pitäisi olla lähellä, luultavasti tuotanto-osastolla. Hienoa. Tykkään lisätä tuoreita yrttejä ruokiini. Minä myös. Ne todella parantavat aterioiden makua. Ja ne tekevät ruoasta myös houkuttelevamman. Täsmälleen. Esittely on avainasemassa ruoanlaitossa. Täysin. Se saa kaiken maistumaan paremmalta, eikö niin? Varmasti. Etsitään ne yrtit ja aletaan kokkaamaan. Oppitunti 2. Kulttuurivaihto. Rakastan ajatusta uppoutua erilaisiin kulttuureihin matkoilla. Se on upeaa. Muiden matkailijoiden tapaaminen on loistava tapa oppia. Täsmälleen. Saat kuulla heidän tarinoitaan ja kokemuksiaan. Kyllä, ja se laajentaa näkemystäsi maailmasta. Lisäksi saatat löytää piilotettuja helmiä heidän suosituksistaan. Ehdottomasti. Matkustaminen on yhteyttä ja jakamista. Se tekee matkasta paljon rikkaamman ja merkityksellisemmän. Olen samaa mieltä. Jokaisesta matkasta voi tulla kaunis seikkailu. Täsmälleen. Suunnitellaan seuraava matkamme ja tavataan uusia ihmisiä. Oppitunti 3. Oikeussalidraama. Kuulitko oikeudenkäynnistä keskustassa? Kyllä, tein. Se kuulostaa intensiiviseltä. Mikä on tämänhetkinen tilanne? Asianajaja kuulustelee syytettyä. Se on kiehtovaa katsottavaa. Todella. Miten se toimii? Voivatko todistajat kyseenalaistaa lausunnot? Täsmälleen. Asianajaja voi kyseenalaistaa todistajan uskottavuuden. Se on tapauksen kannalta ratkaisevaa. Se kuulostaa suurelta paineelta. Luuletko sen vaikuttavan lopputulokseen? Ehdottomasti. Vahva ristiinkuulustelu voi muuttaa kaiken. Ymmärrän, miksi se on niin tärkeää. Seuraatko tapausta tarkasti? Kyllä, haluan nähdä, miten se kehittyy. Se on kuin tosielämän draamaa. Oppitunti 4. Seafood Delight. Mikä on suosikki meren eläviä? Rakastan grillattua lohta sitruunalla ja yrteillä. Se on niin maukasta. Se kuulostaa herkulliselta. Nautin katkaraputakoista tulisella kastikkeella. Nam. Onko sinulla suosikkipaikka syödä niitä? Kyllä, vierailen loistavassa rantaravintolassa. Entä sinä? Minulla on paikallinen paikka, jossa tarjoillaan tuoretta kalaa. Se on hämmästyttävää. Tuore kala on parasta. Laitatko meren eläviä kotona? Joskus. Kokeilen uusia reseptejä. Entä sinä? Rakastan kala- ja äyriäispastan keittämistä viikonloppuisin. Se on hauskaa. Oppitunti 5. Garden Talk. Onko sinulla puutarhaa? Kyllä, minulla on pieni takapihapuutarha. Millaisia vihanneksia sinä kasvatat? Kasvatan tomaatteja ja paprikaa. Ne maistuvat niin hyvältä tuoreena. Ne ovat mahtavia. Puutarhassani on porkkanaa ja salaattia.
Tuoreet salaatit ovat parhaita. Käytätkö sinäkin yrttejä? Kyllä, minulla on basilikaa ja minttua. Ne tuovat niin paljon makua. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin kokeilla puutarhasi vihanneksia. Pitäisi tulla joskus salaatille. Haluaisin sen. Suunnitellaan se pian. Oppitunti 6. Maamerkit ja kirjat. Oletko lukenut hyviä kirjoja kuuluisista maamerkeistä? Kyllä. Se on kuin saisi vilauksen maailmaan sivujen kautta. Nautin lukemisesta muinaisista raunioista. Heillä on niin rikas historia. Olen samaa mieltä. Rakastan oppia tarinoista jokaisen paikan takana. Mikä maamerkki kiinnostaa sinua eniten? Minua kiehtoo Kiinan muuri. Se on niin vaikuttavaa. Se on loistava valinta. Haluaisin käydä siellä joskus. Minä myös. Kuvittele käveleväsi seinää pitkin. Se olisi unohtumaton kokemus. Oppitunti 7. Business Essentials. Mitä mieltä olet aktiivisesta kuuntelemisesta liiketoiminnassa? Se on ratkaisevan tärkeää huolenaiheiden ymmärtämiseksi ja käsittelemiseksi tehokkaasti. Täysin. Se auttaa rakentamaan luottamusta asiakkaiden kanssa. Entä sopimuksen tekeminen? Sopimuksen tekeminen vaatii selkeää viestintää ja luottamusta. Kyllä. Sinun on korostettava asiakkaan etuja. Täsmälleen. Seuranta on tärkeää myös kokouksen jälkeen. Totta. Se osoittaa, että välität heidän päätöksestään. Suhteiden rakentaminen on avain menestykseen liiketoiminnassa. Oppitunti 8. Maatilan elämä. Tiesitkö, että kukko laulaa, kun aurinko nousee? Kyllä. Se on osa maalaiselämää. Setälläni on myös hanhi. Kuinka mielenkiintoista. Hanhet voivat olla melko meluisia, eikö? He ovat. Mutta he suojaavat maatilaa tunkeilijoilta. Se on hyvä tietää. Vierailetko usein maatilalla? Yritän käydä joka kuukausi. Siellä on rauhallista. Voin kuvitella. Raitis ilma ja luonto ovat niin rentouttavia. Kyllä. Se on mukava pakopaikka kaupungin elämästä. Meidän pitäisi joskus suunnitella yhdessä maatilamatka. Oppitunti 9. Nostalgiset lelut. Tiedäthän, vuosien saatossa nukesta on tullut vähemmän tärkeä elämässäni. Voin samaistua. Minulla oli myös suosikkilelu, mutta kasvoin siitä enemmän. Eikö? Minulla oli muutakin tekemistä, mutta nukke istui silti sängylläni. On hassua, kuinka noissa leluissa on muistoja, vaikka siirrymme eteenpäin. Täsmälleen. Joskus mietin yhteisiä seikkailujamme. Ne olivat yksinkertaisempia aikoja. Onko sinulla vielä nukke? Ei, annoin sen pois, mutta pidän muistot lähellä. Se on söpöä. On kiva muistella lapsuuttamme. Kyllä, se on. Meidän tulee vaalia niitä hetkiä ikuisesti. Oppitunti 10. Lemmikkieläinten hoito. Täydellinen. Älä unohda ruokkia myös lemmikkejä. Tein sen jo.
He ovat kaikki hyviä ja onnellisia. Se on hienoa kuulla. Mitä sinulla on kotona? Minulla on 2 kissaa ja koira. He pitävät minut kiireisenä. Kuulostaa hauskalta kodilta. Tulevatko he hyvin toimeen? Suurimman osan ajasta. Koira tykkää leikkiä kissojen kanssa. Se on ihanaa. Otatko ne mukaan kävelylle? Kyllä, joka ilta. Se on mukava tapa rentoutua. Lyön vetoa, että he nauttivat siitä. Lemmikit tuovat niin paljon iloa. Oppitunti 11. Luonnon ihmeet. Näin tänään joitain puita, jotka olivat suurempia kuin mikään, mitä olin koskaan nähnyt. Vau! Se kuulostaa hämmästyttävältä. Missä näit heidät? Puistossa lähellä. Sydämeni alkoi hakkaa rinnassani. Voin kuvitella. Luonnolla on tapansa salpaa henkeämme. Kyllä, tuntui kuin olisi ollut eri maailmassa. Otitko kuvia? Tietenkin. Halusin vangita kauneuden. Se on upeaa. Luonto on todella inspiroiva. Se todella on. Pitäisi joskus tutkia yhdessä. Oppitunti 12. Tärkeitä huomioita. Siitä olisi erittäin paljon apua. Onko muita tärkeitä asioita, joita meidän on otettava huomioon? Kyllä, meidän pitäisi miettiä budjettia ja aikataulua. Hyvä pointti. Budjetissa pysyminen on ratkaisevan tärkeää menestymisen kannalta. Ja meidän on asetettava realistiset määräajat pysyäksemme raiteissa. Täysin. Viestintä on avainasemassa tämän prosessin aikana. Samaa mieltä. Säännölliset päivitykset pitävät kaikki ajan tasalla. Tehdään tarkistuslista varmistaaksemme, että katamme kaiken. Hieno idea. Tarkistuslista auttaa meitä pysymään järjestyksessä. Olen iloinen, että olemme samalla sivulla. Oppitunti 13. Tutustu Espanjaan. Oletko koskaan ajatellut tutustua Espanjan eloisaan kulttuuriin ja historiaan? Täysin. Espanjalla on niin rikas perintö. Mikä siinä on mielestäsi mielenkiintoisinta? Rakastan arkkitehtuuria, erityisesti Barcelonassa. Rakennukset ovat niin ainutlaatuisia. Kyllä, Gaudin työ on uskomatonta. Oletko nähnyt hänen kuuluisia rakenteitaan? Ei vielä, mutta toivottavasti käyn pian. Haluan myös kokeilla aitoa espanjalaista ruokaa. Oi, tapakset ovat upeita. Yhdellä aterialla voit maistaa monia erilaisia ruokia. Täsmälleen. Ja olen kuullut, että Espanjan festivaalit ovat unohtumattomia. Kyllä, varsinkin lauantai tomatina ja Bulls Running. Osallistuisitko? Taidan katsoa mieluummin turvalliselta etäisyydeltä. Se kuulostaa kuitenkin jännittävältä. Oppitunti 14. Office Essentials. Mitkä ovat mielestäsi tärkeimmät tuottavuuden työkalut toimistossa? No, toimistossa on aina tietokone. Se on ratkaisevan tärkeää useimmissa tehtävissä. Täysin. Ja puhelin on myös tärkeä viestinnässä. Kyllä, suurimman osan ajasta sihteeri hoitaa puhelut ja viestit. Oikein.
Heillä on keskeinen rooli kaiken järjestämisessä. Olen samaa mieltä. Lisäksi hyvä tulostin on tärkeää asiakirjoille. Totta. Entä toimistotarvikkeet, kuten paperi ja kynät? Ne ovat ehdottomasti tarpeellisia. Ilman niitä on vaikea työskennellä. Täsmälleen. Kaikki nämä työkalut auttavat luomaan tehokkaan työpaikan. Oppitunti 15. Liiketoiminnan kasvu. Miten arvelet hyvän strategian hyödyttävän meitä liiketoiminnassa? Uskon, että se lisää markkinaosuutta varmasti. Kyllä. Vankka suunnitelma auttaa meitä ymmärtämään asiakkaitamme paremmin. Täsmälleen. Sen avulla voimme vastata heidän tarpeisiinsa tehokkaasti. Ja markkinoiden trendeihin sopeutuminen voi pitää meidät kilpailukykyisinä. Kyllä, kehityksen kärjessä pysyminen on ratkaisevan tärkeää menestymisen kannalta. Mihin strategioihin meidän pitäisi mielestäsi keskittyä? Suosittelen, että panostamme markkinointiin ja asiakaspalveluun. Hieno idea. Tyytyväiset asiakkaat johtavat usein toistuviin asioihin. Oppitunti 16. Turhautuminen loppu. Kävin eilen kaupassa, mutta ne olivat loppuneet. Se on turhauttavaa. Onnistuitko löytämään tarvitsemasi? Ei todellakaan. Halusin uudet kengät, mutta ne eivät vastanneet kokoani. Se on pettymys. Oletko kokeillut ostoksia verkossa sen sijaan? Kyllä, tarkistin netistä, mutta toimitus kestää liian kauan. Ymmärrän sen. Se on aina odotuspeli verkkotilausten kanssa. Täsmälleen. Joskus ostan mieluummin tavaroita henkilökohtaisesti. Sama täällä. Tuntuu tyytyväisemmältä lähteä ostoksesta heti ulos. Kyllä, se tekee. Lisäksi voit kokeilla asioita ennen ostamista. Täysin. Toivottavasti ne täydentyvät pian, jotta voimme löytää haluamamme. Oppitunti 17. Luova kierrätys. Kerran tein vanhasta lipasta TV-tasoa. Se toimi täydellisesti. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Miten teit sen? Maalasin sen ja lisäsin jalkoja. Se antoi sille raikkaan ilmeen. Se on hieno idea. Rakastan huonekalujen kierrättämistä. On hauskaa olla luova ja säästää rahaa samaan aikaan. Ehdottomasti. Olen ajatellut tehdä jotain vastaavaa vanhalle pöydälle. Sinun pitäisi. Pienellä maalilla voi muuttaa mitä tahansa. Olen samaa mieltä. Ehkä kutsun ystäviä auttamaan minua. Kuulostaa hauskalta projektilta. Oppitunti 18. Resurssien käyttö yhdessä. Käytän usein sanakirjaa ja atlasta. Ne auttavat minua paljon. Se on fiksua. Jotkut ystävistäni lähtevät kanssani ja istumme yhdessä opiskelemaan. Ystävien kanssa opiskelu tekee siitä nautinnollisempaa. Mitä opiskelet yleensä? Lähinnä maantiede ja sanasto. On hauskaa oppia yhdessä. Tykkään myös oppia uusia sanoja. Se laajentaa tietämystämme. Täsmälleen. Lisäksi voimme kysellä toisiamme. Se on hyvä tapa muistaa asiat paremmin.
Kyllä. Meidän pitäisi tehdä se useammin. Täysin. Ryhmässä oppiminen on aina hauskempaa. Oppitunti 19. Auto-ongelmia. Mitä vikaa mekaanikko sanoi? Kävi ilmi, että moottorissani oli suuri öljyvuoto. Voi ei. Se kuulostaa vakavalta. Miten sait tietää? Huomasin lätäkön autoni alla ja huolestuin. Hyvä, että veit sen mekaanikolle. Korjasivatko he sen? Kyllä, mutta se maksoi paljon. En odottanut sitä. Auton korjaus voi olla todella kallista. Tiedän. Täytyy budjetoida se tässä kuussa. Se on fiksua. Kulujen seuraaminen on tärkeää. Oppitunti 20. Kulttuurivaihtelut. Kulttuurivaihtelut ovat niin mielenkiintoisia. Keskitien löytäminen on mielestäni tärkeää. Täysin. On tärkeää kunnioittaa erilaisia näkökulmia. Kyllä. Se auttaa meitä oppimaan toisiltamme. Ehdottomasti. Rakastan uusien kulttuurien tutkimista. Minä myös. Se laajentaa ymmärrystämme maailmasta. Täsmälleen. Oletko matkustanut erilaisiin kulttuureihin? Kävin Japanissa viime vuonna. Se oli hämmästyttävä kokemus. Se kuulostaa upealta. Haluaisin mennä sinne jonain päivänä. Sinun pitäisi. Se on ainutlaatuinen paikka, jolla on rikkaat perinteet. Oppitunti 20. Kasvissyöjävaihtoehdot. Olen varma, että he tekevät. Useimmilla lentokentillä on nyt kasvisvaihtoehtoja. Se on hienoa. Etsin aina terveellisiä vaihtoehtoja matkustaessani. Kyllä, on tärkeää syödä hyvin, myös liikkeellä ollessa. Onko sinulla suosikki kasvisruokaa? Rakastan hyvää kasviskäärettä hummuksella ja tuoreilla kasviksilla. Se kuulostaa herkulliselta. Nautin salaateista, joissa on paljon täytteitä. Salaatit sopivat erinomaisesti matkalle, helppo pakata ja syödä. Täysin. Luuletko, että he tarjoavat myös gluteenittomia vaihtoehtoja? Todennäköisesti varsinkin isommilla lentoasemilla. Oppitunti 22. Säästä nauttiminen. Pidän siitä täällä toistaiseksi, nautin siitä. Sää on ihana. Se todella on. Täydellinen ulkoiluun. Oletko jo tehnyt jotain kivaa ulkona? Joo, kävin eilen vaeltamassa. Näkemykset olivat upeita. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Vaellus on niin mahtavaa treeniä. Se on. Lisäksi luonnossa oleminen on erittäin virkistävää. Olen samaa mieltä. Mitä polkua vaelsit? Menin järven rantaan. Se oli niin rauhallista. Haluaisin nähdä sen. Oppitunti 23. Lemmikkieläinten ahdistus lentojen aikana. Entä jos lemmikkini ahdistuu lennon aikana? Voit kysyä eläinlääkäriltä neuvoja rauhoittelutekniikoista. Se on hyvä idea. Haluan, että lemmikkini tuntee olonsa turvalliseksi. Voit myös harkita lemmikkieläinten kuljetusvälinettä, joka tuntuu turvalliselta. Kyllä,
mukavalla kantolaitteella voi olla suuri ero. Ja ehkäpä jotain rauhoittavia herkkuja matkalle. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että lemmikkini matkustaa hyvin. Ehdottomasti kannattaa valmistautua etukäteen. Teen tarkistuslistan varmistaakseni, että minulla on kaikki. Oppitunti 24. Matkasuunnitelmat. Ei, en ole, mutta kuulostaa upealta. Milloin aiot mennä? Ajattelen mennä ensi kuussa. En malta odottaa. Se on jännittävää. Onko sinulla jokin tietty paikka mielessä? Kyllä, haluan vierailla vuorilla. Rakastan patikointia siellä. Vuoret ovat kauniita. Niiden täytyy olla henkeä salpaavia syksyllä. He todella ovat. Värit ovat niin eloisia. Oletko menossa yksin vai ystävien kanssa? Olen menossa parin ystävän kanssa. Siitä tulee niin hauskaa. Kuulostaa täydelliseltä seikkailulta. Oppitunti 25. Erilaisten tyylien kokeileminen. Ota aikaa, kokeile muutamaa eri tyyliä ja katso, mikä niistä on sinulle paras. Se on hieno neuvo. Minulla on usein kiire ostoksilla. Se on helppo tehdä, mutta löydät parempia vaihtoehtoja, jos käytät aikaa. Täsmälleen. Haluan luottaa siihen, mitä valitsen. Itseluottamus on avainasemassa. Onko sinulla jokin tietty tyyli mielessä? Kalistun johonkin rentoon, mutta tyylikkääseen. Kuulostaa täydelliseltä jokapäiväiseen käyttöön. Kyllä, haluan jotain monipuolista. Voin pukea sen ylös tai alas. Hieno idea. Monipuoliset osat ovat aina hyvä sijoitus. Oppitunti 26. Yhden yön oleskelu. Kuinka monta yötä aiot yöpyä? Vain yksi yö, kiitos. Voitko auttaa minua varaamisessa? Tietenkin. Mihin aikaan aiot saapua? Minun pitäisi olla paikalla kello 18.00. Onko se ok? Kyllä, se toimii täydellisesti. Haluaisitko yhden hengen huoneen? Kyllä, yhden hengen huone olisi hyvä. Onko sinulla suosituksia? Suosittelen sellaista, josta on kaunis näkymä kaupunkiin. Yöllä on kaunista. Se kuulostaa ihanalta. Voinko pyytää myöhäistä uloskirjautumista? Varma. Voin sopia, että kirjaudut ulos keskipäivällä. Oppitunti 27. Häämuistoja. Kävitkö häissä viime vuonna? Kyllä, kävin ystäväni häissä. Se oli kaunista. Se kuulostaa kivalta. Oliko se iso seremonia? Kyllä, se oli melko suuri ja siellä oli paljon vieraita. Rakastin koristeita. Mikä oli suosikkisi häissä? Nautin todella tanssista. Kaikilla oli niin hauskaa. Tanssi on aina parasta. Tanssitko paljon? Kyllä, tanssin keskiyöhön asti. Se oli hienoa aikaa. Kuulostaa muistettavalta illalta. Oppitunti 28. Todellisuuden tarkistus. Miten mielestäsi voimme lähestyä todellisuutta? Uskon, että meidän on kohdattava asioiden kova asia suoraan.
Se on totta. Ongelmien huomiotta jättäminen ei auta meitä. Täsmälleen. Meidän on keskusteltava niistä avoimesti. Mikä on ensimmäinen ongelma, johon meidän pitäisi puuttua? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa tavoitteistamme. Mitä mieltä olette? Selkeiden tavoitteiden asettaminen voi auttaa meitä etenemään tehokkaasti. Kyllä. Ja meidän pitäisi seurata edistymistämme säännöllisesti. Ehdottomasti. Se pitää meidät vastuullisina ja motivoituneina. Oppitunti 29. Näytöstä nauttiminen. Saitko uuden näytön elokuvien katseluun? Kyllä, tein. Se on valtava ja kuvanlaatu on erinomainen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Onko mitään erityispiirteitä? Ehdottomasti. Siinä on 4K-resoluutio ja HDR-tuki. Vau, se on vaikuttavaa. Katsotko paljon elokuvia siitä? Yritän. Se tekee kokemuksesta paljon paremman. Voin vain kuvitella. Mikä on suosikki-elokuvasi? Rakastan toimintaelokuvia, erityisesti upeilla visuaalisilla tehosteilla. Toimintaelokuvat ovat hauskoja. Oppitunti 30. Rantakaupungit. Etsin lomapaikkoja. Onko suosituksia? No, voit yrittää etsiä rantakaupunkeja maastasi. Se on hieno idea. Onko sinulla suosikki rantakaupunkia? Kyllä, nautin todella paljon rannikosta. Se on niin rentouttavaa. Kuulostaa ihanalta. Mitä toimintaa teet siellä? Rakastan uimista, auringonottoa ja paikallisten meren elävien kokeilemista. Se kuulostaa herkulliselta. Minun pitäisi pian suunnitella rantamatkaa. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on upea pako kaupunkielämästä. En malta odottaa, että pääsen tuntemaan hiekkaa varpaideni välissä. Oppitunti 31. Kestävä ostos. Kuulin sinun harjoittelevan kestäviä ostoksia. Se on kiitettävää. Kiitos. Pyrin ostamaan ympäristöystävällisiä tuotteita aina kun mahdollista. Se on hienoa. Onko sinulla vinkkejä aloittelijoille? Varma. Aloita valitsemalla uudelleen käytettävät pussit ja välttämällä muovia. Se kuulostaa tarpeeksi yksinkertaiselta. Keskitytkö myös paikallisiin tuotteisiin? Kyllä, paikallisten yritysten tukeminen on myös tärkeää. Olen samaa mieltä. Se auttaa yhteisöä ja vähentää päästöjä. Täsmälleen. Jokaisella pienellä on merkitystä planeetallemme. Yritän nyt ehdottomasti tehdä ostoksia kestävämmin. Oppitunti 32. Maksuaikataulu. Meidän tulee ilmoittaa selkeästi maksuaikataulu. Kyllä, summa ja eräpäivät ovat tärkeitä. Se auttaa välttämään sekaannuksia myöhemmin. Oletko tehnyt tämän aiemmin? Olen, ja se helpotti prosessia niin paljon. Se on hyvä tietää. Pidätkö mieluummin digitaalisista vai paperisista muistutuksista? Pidän digitaalisista muistutuksista. Ne ovat minulle kätevämpiä. Sama täällä. Se pitää kaiken järjestyksessä. Täysin. Se auttaa minua myös pysymään maksujen kanssa ajan tasalla.
Määritän sen heti, jotta vältytään viivästymiltä. Oppitunti 33. Uusien ruokien kokeileminen. Oletko kokeillut uusia ruokia viime aikoina? Kyllä. Nautin erityisesti sushista ja ramenista viime aikoina. Ne ovat molemmat herkullisia. Kävitkö ravintolassa? Kyllä, uusi paikka avattiin lähelle. Se oli fantastinen. Rakastan kokeilla uusia paikkoja. Mitä pidit sushista? Se oli tuoretta ja kauniisti esitettyä. Olin vaikuttunut. Kuulostaa pakko kokeilla. Pidätkö enemmän sushista vai ramenista? Se on kovaa. Luulen rakastavani heitä molempia yhtä paljon. Ymmärrän sen. Minunkin pitäisi käydä katsomassa tuo ravintola. Oppitunti 34. Aikaiset saapumiset. Eikö ole parempi saapua paikalle erityisen aikaisin? Olen samaa mieltä. Se antaa sinulle aikaa rentoutua. Täsmälleen. Lisäksi vältyt kiirehtimisen aiheuttamalta stressiltä. Ja voit napata kahvia tai jotain syötävää. Oikein. Se saa odotuksen tuntumaan lyhyemmältä. Tuletko aina aikaisin? Yritän, varsinkin lennoilla tai tärkeissä kokouksissa. Älykäs valinta. Se todella auttaa vähentämään ahdistusta. Kyllä, ja voit katsoa ihmisiä odottaessasi. Oppitunti 35. Laatu ratkaisee. Arvostan laadukkaita kankaita ja kestäviä ompeleita. Entä sinä? Tunnen samoin. Laadulla on suuri merkitys. Se todella tekee. Halvat vaatteet kuluvat nopeasti. Täsmälleen. Hyviin kappaleisiin sijoittaminen kannattaa. Onko sinulla suosikkimerkkiä? Pidän myös tuotemerkeistä, jotka keskittyvät kestävyyteen. Se on hieno pointti. Ympäristöystävällisyys on tärkeää. Kyllä, se on hyväksi planeetalle ja meille. Ehdottomasti jokaisella valinnalla on merkitystä. Oppitunti 36. Harjoittelu tekee mestarin. Harjoitteletko peilin edessä? Kyllä, se auttaa minua lisäämään itseluottamustani. Se on fiksu idea. Niin minäkin teen joskus. On hyödyllistä nähdä ilmaisusi. Ja voit myös säätää asentoasi. Täsmälleen. Myös ystävät voivat antaa hyvää palautetta. Kyllä rakentava kritiikki on arvokasta. Se auttaa meitä kasvamaan ja parantamaan taitojamme. Täysin samaa mieltä. Oppitunti 37. Sukuhistoria. Tiesitkö, että hänen perheensä meni Iovaan vuonna 1876? Todella. Se on mielenkiintoista. Mitä tapahtui seuraavaksi? He muuttivat takaisin Minnesotaan vuonna 1877. Oli varmaan aikamoinen matka. Kyllä, matkustaminen tuolloin oli hyvin erilaista. Voin kuvitella. Mitä he tekivät Iowassa? Luulen, että he etsivät parempia mahdollisuuksia. On mielenkiintoista ajatella heidän elämäänsä. Historia todella muokkaa sitä, keitä me tänään olemme.